Ai kiitos. Oi se akuankka. Niin, mutta kato. Lasten juhla. MLL100. Se on teidän erikoispaino. Niin, se on arkistoitava. No tämä on kyllä ihan tämmöistä laitella otaus. Oliko meillä hauskaa juhla? Oli, eikä ollut mahtavaa. Älyttömän. Oli kyllä mahtavaa. Aivan kiva. Kiitoksia teille, että järjestitte tämän. Mahtavaa oli. Mahtavaa homma. Kiitos. Sä voitit arvonnassa, etkö voittaa. Oli voitin. Jää. Lasten juhla. Menen kohta vielä siellä tekemään pari palloa, mutta nyt tulee vielä pomppulinna. Miltä näyttää pomppulinna? Pomppulinna näyttää hieno. Miten te jaksatte pomppia? Mulla on virveli! Virveli! Lasten juhla. Mikä video tuli kuule? Kato, tässä on lasten juhlaa. Erikoispainos akuankka MLL 100 vuotta. Aivan huikea. Hei kiitos Tyrnävä, oli kyllä mahtava olla esiintymässä täällä. Hienot lasten juhlaa. Kiitoksia. Nähdään taas. Hei hei! Onko hankala ajaa? Mä voin auttaa sinne. Entäs minä työnnän ja sinä ohjaat? Pistänpä jalat pois. Käännä rattia. Sähän oot taitava ohjaamaan. Nyt käännä rattia, hei! Hyvä! Mene hyvin! Nyt on tuossa suojatie. Pitääkö sinä hiljentää? Pitääkö hiljentää suojatie? Tuleeko jalakulutuja? Ei tule, me voidaan mennä. Nyt käännä rattia. Tosi rauha. Pysy kaistalla. No sulla ei ole kaistamahtia, ei ole kaistamahtia. Mitä? No se on nyt pois. Käännät sinne parkki, kiitos. Hienosti. On kyllä hyvä kuski. Kiitos paljon. Mahtavaa.